työyhteisökehittäjä Pirkko Heiste, milloin työyhteisö on terve? Työyhteisö on terve silloin, kun se on aidosti keskittynyt siihen työhön, jota sen pitäisi tehdä. Mitkä asiat lähtevät sitten viemään työyhteisöä väärille urille, eli epäterveeseen suuntaan? Yhteisössä ihmiset haluavat samaan aikaan tehdä työtä ja sitten saada siellä tietyn turvallisen roolin. Ja jos sen roolin hakeminen saa sellaisen muodon, joka on esteeksi sen työn hyvälle tekemiselle tai joka sosiaalisesti vinottaa se yhteisöä, silloin se yhteisö alkaa mennä vinoon. Otetaan joku käytännön esimerkki. No vaikkapa, että yhteisössä työnjako eri ammattinimikkeitä edustavien henkilöiden välillä tulee tärkeämmäksi kuin se, että sen asiakkaan asiaa hoidetaan. Niin näitä voi hetkellisesti tapahtua, mutta silloin kun siitä tulee niin kuin yhteisöön sellainen rakenne, että ne asiakkaat tavallaan liukuu kakkoseksi käytännössä, vaikka he juhlapuheissa olisivat ykkönen, niin silloin yhteisö on mennyt vinoon. Entäs sitten tämmöiset varhaiset signaalit, joihin ehkä olisi syytä puuttua? No mun nykyisellä taustalla tai kokemuksella, niin jos mä olisin esimies, niin mä niin kun yrittäisin olla aika herkkä niin kun aika pieniin merkkeihin näin, että vetäytyykö joku kokouksista, ovatko jotkut aina poissa kahvihuoneesta, onko niin, että joku ei sano aitoa kantaansa, näkyykö esimerkiksi ihmisiltä tulosta palautteista, että ilmapiirissä on jotain hämminkiä. Että mä yrittäisin olla olematta vainoharhainen, mutta yrittää havaita niin kun ne merkit niin kun, silloin, kun on aika pieniä. Mutta miten niitä saa ongittua ulos? Onko se, että esimies menee sen ihmisen luokse ja kysyy, että mikä sinua vaivaa, tai kysyy joltain muulta, vai miten? Tässä on varmaan, että eri tilanteissa joudutaan tekemään eri tavalla. Että joidenkin ihmisten kanssa paras on varmaan ottaa suoraan puheeksi. Sitten voidaan yrittää rakentaa niin kuin tervejärkisiä toimintapelisääntöjä, jotka niin kuin estävät huonon käytöksen. Sitten on tärkeää, että yhteisössä ei ole sellaista niin kuin käytännössä sellaista palkkiojärjestelmää, joka palkitsee huonon käytöksen. Mikä semmoinen voisi olla? No esimerkiksi, että jos kirjaa itsensä ulos ja sisään talosta väärin tai pelisääntöjen vastaisesti, niin voi tehdä sitä käytännössä ja saa maineen fiksuna henkilönä. Niin silloin voidaan sanoa, että järjestelmä käytännössä tukee sitä. Kuinka pitkälle tämmöinen terve työyhteisö, hyvinvoiva työyhteisö on pelkästään esimiehistä kiinni? Kuinka paljon alaisista työntekijöistä? No esimiehen on tosi tärkeää hahmottaa, että hän on niin vastuussa sen yhteisön aidosta työkeskeisyydestä. Mutta se ei tarkoita sitä, että se esimiehen tarvitsisi kytätä koko ajan, kuinka tuleeko joku 2 minuuttia myöhässä vai ei. Mutta hänen pitää niinku yrittää rakentaa sellaista ilmapiiriä, jossa aidosti se työ on arvostettua. Ja toisaalta niillä työntekijöillä on ihan selkeät niinku tehtävät, heidän tehtävänsä on tehdä se työ ja myöskin käyttäytyä niin, että yhteisössä muutkin voivat tehdä työtä. Ettei ihminen hahmota niin, että hän omistaa työpaikkansa ja kun hän sattuu aina tiistaisin olemaan kiukkusella tulla, niin hän voi olla siksi, kun hän on ollut siellä niin pitkään. Mitä te sanotte niille, jotka sanovat, että kaikki on nähty ja koettu, ei tänne työpaikalle olla tultu viihtymään, vaan tekemään töitä? No viihtyminen ei ole ensisijaista, mutta viihtyminen niin kuin edistää työntekoa. Mutta on niin kuin tärkeää, että se työ on, niin kuin hyvä työnteko lisää usein viihtyvyyttä, koska perimältä ihmiset voivat paremmin usein, jos heillä on sellainen tunne, että he voivat pitää itseään arvossa työntekijöinä. Miten vaikeita nämä prosessit ovat käytännössä? No jos meillä on yhteisö, joka on mennyt kovin itsensä kanssa mutkalle, niin ne voivat olla hirveä työläitä. Ja joskus musta tuntuu, että parempi kuin ulkopuolinen henkilö voisi olla esimerkiksi että siellä on niin kuin oikein tervejärkinen ja hyvin käyttäytyvä esimies, joka niin kuin tavallaan omilla päätöksillään tai toimintatavoilla niin kuin rakentaa semmoista melko avointa, asiakeskeistä, ihmisystävällistä, mutta niin kuin selkeästi työkeskeistä kulttuuria. Mutta ulkopuolinen voi olla niin kuin joskus hyvä niin kuin keskustelun avaajana tai sellaisten asioiden ääneen sanomisena, joista on tullut yhteisössä tabuja, mutta jotka ei ulkopuolisen mielestä välttämättä olekaan ihan niin kauheita.